No, luottamus tiimissä syntyy pitkälti siitä, miten siinä tiimissä kommunikoidaan. Siinä pitää olla avointa kommunikointia, dialogia henkilöiden kanssa, avoin, rehellinen viestintä, tiedottaminen. Tavallaan kaikille on niin kuin peliselvänä, se on se kaiken lähtökohta. Ja sitten toiminnan pitää olla rehellistä, oikeudenmukaista. Ja sitten siinä pitää olla semmoinen tavallaan tatsi ja henki, että siellä koetaan, että meistä työntekijöinä välitetään ja ollaan aidosti läsnä tilanteissa ja oikeasti niin kuin arvostetaan ja kunnioitetaan. No joo, feedbackhän on, niin kuin kaikki tiedetään, se on palaute, siinä palataan vähän menneeseen. Ja feed forward, joka on niin kuin Suomessa vähän tuntematon sana, niin se on englannissa tarkoittaa, että toimintaohje, mitä pitää tehdä niin kuin tässä ja nyt tai seuraavaksi. Ja tuleute on sitten semmoinen sana, jonka sitten toi Holtari Jukka, yksi kollega tuossa pari vuotta sitten keksi. Ja mun mielestä se kuvaa aika hyvin sitä, että jos suhteessa palautteeseen, niin kun mennään taaksepäin, niin tuleutessa mennään tulevaisuuteen. Se on hyvä asia, varsinkin silloin, kun on joku tilanne päällä, ollaan niin kuin tekemässä jotain, niin silloin semmoinen palaute välttämättä, jos se juttu, mihin pitäisi fokusoitua, vaan nimenomaan se, mitä seuraavaksi tehdään. Ja se on vähän autoritääristäkin välillä, että siihen pitää sitten jonkun ohjeita selkeästi antaa. No, tietenkin jatkuva oppiminen on tärkeää johtamisessa ja elämässä ylipäätäänkin, että maailma menee eteenpäin ja kehittyy ja kaikki asiat vähän muuttuu, niin pitää olla ajan hermolla, mutta jos ajatellaan, että yksilötasolla pitäisi jotain asiaa viedä eteenpäin, tulla paremmaksi jossain, niin silloin pitää uskaltaa tehdä vähän virheitä ja epäonnistua. Ja kontrolli- ja limittisysteemi tarkoittaa sitä, että se kontrolli on taso, jonka henkilö jossain asiassa osaa. Se on vaativa taso, mutta se on hallussa ja sen tekeminen niin kuin pitää itseluottamuksen korkealla. Ja limitti on taas taso, jota välttämättä ei vielä hallitakaan. Eli voi tulla virheitä ja epäonnistumisia. Ja sen takia näitä kahta mun mielestä pitäisi harjoittelussa yhdistää, vaikka golfissa tai jääkiekossa, että pelaaja tekee muutaman toiston omalla kontrollitasollaan, joka toimii ja onnistuu, ja sitten muutaman toiston taas limittitasolla, jota hän ei vielä hallitse. Voi olla, että 13 menee yksi oikein tai hyvin ja kaksi epäonnistuu, ja sitten taas palataan siihen kontrollitasolle, itseluottamus palautetaan, ja pikkuhiljaa, kun näitä asioita tehdään päivästä toiseen, ehkä viikosta toiseen, niin siitä edellisestä ja vanhasta kontrollitasosta tuleekin yhtäkkiä limittitaso, että on niin kuin menty eteenpäin. Tai limitistä tulee niin kuin kontrolli, juuri näin päin. Eli koko ajan niin kuin edetään asioissa, mutta se vaatii sitä, että uskalletaan epäonnistua ja tavallaan saadaan siinä yhteisössä tiimissä myös tehdä virheitä. No, kyllä mulla on semmoinen haaste itselle väliin niin kuin tiukoissa paikoissa, niin, koska mulla on kunnianhimoa paljon ja mä oon määrätietoinen ja kilpailuille, niin se paine joskus sitten voi mennä vähän yli, että on pikkusen liian aggressiivinen tietyllä tavalla. Että semmoinen mielenrauhan säilyttäminen, niin kuin sitä pitää yrittää kehittää. Parhaimmillaan se onnistuu, mutta joskus sitten taas palaa siihen tilanteeseen, mitä ei haluaisi tietenkään toteuttaa ja näyttää. Että se on yksi juttu, missä mä haluan mennä eteenpäin.